Tehneet maaliakaan ja otteet muutenkin ovat olleet varsin kalpeita. Tänään oli lopullisen herätyksen aika. Mutta Lukko ei ole hereillä ottelun alussa, päinvastoin. Asko Rantanen pelaa löysästi omassa päädyssä, menettää kiekon ja TPS rokottaa surutta. Marko Virtalan puolittainen laukaus löytää liian helposti tien Mikael Tellqvistin selän taakse. TPS alkaa kuluttaa jäähypenkkiä ja Lukko saa mahdollisuuden pelatessaan 5-3 vastaan. Ja joukkue käyttää saumansa. Kopio eilisestä TPS:n Lee Sweatin maalista. Nyt asialla SM Liigan plus-miinus-tilaston kärkinimi Lukon Harri Tikkanen. Lukemat Turkuhallissa 1-1. Toisessa erässä mustapaidat alkavat ottaa jo lopullisen askeleen välieriin. TPS:n ykköspelintekijä Ilari Filppula ja Joonas Järvinen pelaavat todella vahvasti hyökkäyspäässä. Tellqvist pomputtaa ja lopulta Antti Erkinjuntti on ensimmäisenä irtokiekossa. 11 800 katsojaa Turkuhallissa saavat lisää iloa ja hurmosta, kun TPS pelaa ylivoimalla. Filppula jälleen pohjustamassa ja nyt Markus Nordlund vetää hienot veivit ja lopulta hienon maalin ja raumalaisten selkäranka alkaa katketa. Kun TPS lisää päätöserässä johdon jo 4-1, on peli jo paketissa. TPS matkaa SM Liigan mitalipeleihin ensimmäisen kerran 6 vuoteen 4-2 voitolla. Ja pelin jälkeen tämän kevään ensimmäiset rantapallot nähtiin Turkuhallin jäällä. No eihän tässä voi oikein sanoa mitään, kyllä tämä meinaa vähän sanattomaksi vetää. Katsotaan tätä porukkaa 12 000 ihmistä, eli täys tupa ja tätä fiilistä mikä täällä on, niin kyllä voi sanoa, että pääsiäisrieha on Turussa alkanut. Kyllä oli hieno ilta.